kai tontut. Mitenkäs lahjojen teko etenee tänä jouluna? Ilta, ilta. Lahjat alkavat tällä ja hyvällä mallilla. Olemme varmasti tänä jouluna ennen aattoa valmiina. Se onkin hyvä asia. Viime jouluna olikin vähällä, ettemme myöhästyneet aattoaamun lähdöstä, kun lahjakone temppuili. Mutta nyt kone on valmis ja me voimme jatkaa töitä. Näyttäkäänhän muille tatuille se teidän tuttu tanssi. Niin kovasti. Mitäs nyt tehdään? Ei tonttuja voi syyttää tanssimisesta. Nyt ei auta kuin yrittää korjata kone mahdollisimman pian. Thank you.
osoivat lahjakoneeseen. Taisi käydä niin, että tontut pelastivat tämänkin joulun. Lahjakonehan toimii! Ihmeellistä. Mutta nyt me voimme jatkaa töitämme. Mutta nyt tästä lähtien tontten pitää hiipiä, että lahjat saadaan valmiiksi. Me vain hiivimme ikkunoiden alla. Muuten kyllä tömistellään. Hyvää joulua ja kiitos kaikille esiintyjille.